mun lapsuuden kodissa on aina ollut julisteena sellainen Henri Matissen Blue Nude, joo, sarjaan, kollaasisarjaan kuuluva niin kuin, kuva siitä sinisestä naisfiguurista tai hahmosta. Se, no ehkä siinä tiivistyy joku sellainen, niin kuin mikä mulla on tässä omassa työskentelyssänikin sellainen, että jotenkin sen kuvan kaksiulotteisuus, joka on niin kuin korostuneesti siinä, että se keho on jotenkin, no just, että se on niin kuin leikelty, jos se on niin kuin kollaasi, ja se on niin kuin pintaa, joka on vasten toista pintaa, ja se sen niin kuin sen hahmon ikään kuin se asento oli myös mikä jotenkin kiinnosti silleen kehollisesti, koska ne hahmot on aika niin kuin mahdottomissa asennoissa. Mulla usein niin kuin siinä just kuvan parissa työskennellessä on ollut jotenkin semmoisena jännitteenä tai ristiriitana just se, että koska se on kuitenkin kaksulotteinen asia, tai sitten jos se on video, niin se on, näytetään sieltä niin kuin monitorilta ja se on jotenkin toistettavissa olevaa. Ja sitten taas niin kuin tanssia musta on jotenkin haluaa tai on kokee niin kuin ristiriitaa siitä, koska tanssi on kuitenkin, se on niin hetkellistä ja siitä ei jää niitä fyysisiä jälkiä. Se on niin kuin kiinnostavaa jotenkin yhdistää näitä tai löytää sitä jotenkin, että miten tavallaan se keho voi olla niin kuin läsnä kuvassa tai ylipäänsä, miten se voi löytää sen paikkansa siinä eri medioiden välillä ja miten kuvata kehoa ja miten, niin kuin, miten löytää itsensä siitä osana sitä. Et mä voin niin kuin tarkastella sitä omaa vaikka traditiota niin kuin niiden eri mediumin kautta ja löytää tavallaan väyliä niin kuin ulostuloon ja niin kuin näin, niin osaltaan se on tollaista henkilökohtaista niin kuin henkilökohtaisten paradoksien tai joidenkin niin kuin rajoittuneisuuksien niin kuin vapauttamista tai jotenkin näin. Ja sitten muita paradokseja on just se, että miten vaikka kuvataiteessa niin kuin naisen kehoa esitetään ja minkälaisia kuvallisia aiheita siinä, että millä tavalla voi niin kuin katsojana samastua vaikka siihen kehollisuuteen, mitä niin kuin kuvataiteen historiassa on esitetty kehoja. Se sininen väri, no se tulee siitä Henri Matissen Nude Blue kollaasista ja sitten sinimerisyydestä, jotka molemmat on niinku tavallaan tosi absurdeja paradokseja siitä, että miten niinku, mitä se keho on. Ehkä se itsellä se paradoksi on liittynyt siihen, että tietämättään tavallaan on opiskellut sitä samaa traditiota, mutta täysin niin kuin irrallaan siitä, että se on niin kuin jotenkin täällä osana tämmöistä länsimaista taidetanssin traditiota niin kuin, ja se paletti on siellä niin kuin se perusta usein. Ja se jotenkin linkitty, se tämä siniverisyys sitten tähän niin kuin Blue Nude-hahmoon, joka on myös täysin sininen ja sellaisessa hyvin niin kuin litistetyssä ja objektivoidussa
niin kuin asennossa. Tämän näyttelyn osana on siis kaksi esitystä, jossa on siis mun lisäksi on äänisuunnittelija Eliel Tammiharju. Sitten myös vierailevana esiintyjänä on Sanni Tulipääsky. Ja sitten tavallaan niissä esityksissä siinä tulee joku toinen ulottuvuus siihen niin kuin lisäksi. Ja sitten se myös niin kuin herättää eloon. Se keho ei ole koskaan, niin kuin, että se ei ole niin kuin pysäytetty eikä se ole niin kuin koskaan kuva. Ehkä sellainen, että se on niin kuin jatkuvasti jotenkin liikkeessä ja niin kuin jonkin jossain välissä. Ja sitten, no just vaikka täällä nyt kun tulee ne esitykset, niin se on tavallaan, se yrittää etsiä sitä paikkaansa ja jotenkin niiden niin kuin eri materiaalien ja mediumeiden, eli videon ja näin, niin siellä niin kuin välissä jotenkin. Ja että se on niin kuin tavallaan ehdotus siihen, että miten se keho voisi olla niin kuin moniulotteisempana ja sellaisena niin kuin, ikään kuin määritelmistä vapaana.